No niin. Hyvää uuden päivää kaikille ja tota niin. Saatahan täältä välillä puita tältä puolen, ei meitä koko lajosta niin kolokotti. Puutavaraa, niin otetaan täältä. Tältä puolelta. Ja otetaan maahan täältä puita. Onko sen perin tätä omeen puuta? Lankunpätkiä sinne. Tupaahan ottaa tästä nyt, niin... Niin ei mene tuolta kaikki tuota puivaimeen puulla jo. Tämä on hyvää tavaraa tuo. Tänne näin. No, tässä on samalla vähän pois eessäkin tätä, ettei oo. Mä käyn tämän viemässä pois. Pärkääpä menee siitä. Tuota niin. Hyvää uutta vuotta vielä kaikille ja parempaa vuotta. Mä tuun tuolta takaisin väliin tämän kopan tuonne tupahan vain, niin kasvaan kohta niin. Hengähtääkö? Keuhkoahtaamani. Kylmä henki ottaa jankarahti. Keuhkoani. Niin. Mä pahain kopaan puitani. Mä siinä kopaan puitani. Vaikka lähteä tupaahan, mutta... Koppa puita vielä, että niin saa vielä. No niin. Lähettiin noita puita tuosta ja tuota niin kylmän puolella 10 astetta hallissa. Ulkona 18. Että tuota niin, kai vähän lämpöä tieten pitää, mutta ei jaksa ensi viikolla tieten tehdä mitään, kun niin kylmäksi menee keli. Ja hyvät uudet vuodet kaikille ja älkää paleltuko ulos. Terve.